Joo. Tää on muuten tän ekan saaren vika kenttää. Voiko saada timantinen, tiedä. Kokeillaan. Oho. Voi vittu. Melkein peilasin tuo jo. Oho, eipäs kiire nyt. Eikä tästä tuu mitään yllätyksiä. Esimerkiksi niitä kilpimiehiä, mä nimittäin vihaan niitä. Olisin ehtinyt tuosta, en vaan viitsin mennä, koska voi käydä huonosti. Juuri näin, tauta mitä meinasin. On muuten pirun pulla, että mä en kuollut tossa. Hyi saatana. Ei! Älä! Tää ei oo... Ui! Eiks oo tehoa, mitä vittua? Jee! Nähpä menee jokin jo nopea. Hyvä apina, hyvä. Et tullut päin. Bonus round! Onkohan kuinka vaikea? Vikan saaren viimeinen bonus round. Oli muuten tuokin jo kivan lähellä. Onko se lisää secret boxeja? Ei ole. Okei, tällä lyö. Onneksi! Update saved game. Joo, ihan hyvin menee jo. Ja kaksi kerralla. Hui. Kauhia. Ilmanen akua, kun pakko saada. Kyllä varmistaa, että täällä takana ei oo mitään piilossa. On aika hieno tälleen, kato kun voit vaan ohittaa nää kaikki ansat tästä näin. Ei ollut mitään. Oh yeah. Älä! Saatana! Vielä on yksi ja on oni. Kiitos mun päivä. Punainen timantti, saatana. Just kun meni niin hyvin, niin tää... Ui! Tää on muuten päähää.
Se oikeesti... Se tunne menee yli hyvin. Ja sitten joku mulkku laittaa sen punaisen kiemin. Jaha, 4 health boxia. Onkohan toi jo vähän liikaa? Teleporter, here I come. Yes! Se oli siis tän saaren viimeinen kenttä. Siinä on sun laatikot, perkele. 11! Dödi. Seuraavalla saarella sitten jatkuu. Ja ensimmäinen kentän nimi on Up the Creek. Se sitten vedetään.